olen aina ollut hyvin tyylillisesti maltillinen ihminen ja tässä olenkin oppinut sen, että vaikka kuinka olisi diplomaattinen, niin voi joutua valitsemaan, että minkä edessä kaatuu ja minkä takana seisoo. Monet eivät ole yhtä suoraselkäisiä ja erinäköisiä puolenvaihdoksia saattaa näkyä. Esimerkiksi kun viimeksi selviydyimme suuresta lamasta 90-luvun jälkeen, niin silloin huonosti toimeen tulevien oli otettava osaa kreationismi-evoluutiokeskusteluun ja tässä oli aika kovia vaateita monesti. Eli jos olit ateisti, niin kyllä sinun aika voimakkaasti tuli olla kiinnostunut tähtitieteestä ja argumentoida nämä asiat läpi. Nykyään taas sitten, kun valmistaudutaan tulevaan taloudelliseen taantumaan, niin keskiluokka on huolissaan ja tässä yhteydessä sitten pitää ilmeisesti puhua pelkästään maahanmuutosta. Samalla tavalla jotkut saattavat muistaa, että aikanaan korostettiin sananvapautta, jossa esimerkiksi maahanmuuttokritiikin täytyy olla hyväksyttyä, vaikka joku kokee sen loukkaavana. Ja tässä sananvapauden hengessä tuli saada sanoa loukkaaviksi koettuja asioita. Nyt me olemme menneet siihen, että kun on erinäköistä juutalaisiin kohdistuvaa vandalismia, niin moni näkee, että tästä on väärin rangaista, toisin kuin jos joku poliitikko loukkaa suurta joukkoa kansaa, mikä on uutta, koska poliittisen epäkorrektiuden hengessä esimerkiksi Päivi Räsänen loukkasi jokaista ateistia erinäköisillä Pekka-Erik Auvis-rinnastuksilla, ja tästä luonnollisesti ei seurannut yhtään mitään, ja minusta varmaan ihan hyväkin, että ei ole seurannut. Mutta sitten, jos me otamme tällaisen tilanteen, missä ollaan niin poliittisen korrekteja, ettei enää edes natsia saa natsiksi sanoa, niin me ollaan ehkä annettu oppia näille ihmisille ihan tämmöisen maltillisen evankelis-luterilaisen kirkon tapaan, sillä nyt kun on ollut uskonnonvapauden juhlavuosi, niin kyllä siitä vähän näkee, että esimerkiksi väärä ateistinen mielipide saattaa näyttäytyä uskonvainona, kun taas sitten ateisteihin kohdistuvat sananvapausrikkeet ovat korkeintaan triviaaleja ja näin edespäin ja näin edespäin. Ja kristityt ovat se kovasti vainottu porukka, kun taas sitten jos haet suojaa ateistina, niin sinä olet oikeasti se vainoaja, joka estää sen uskonnonvapauden ja asiakeskustelun ja näin edespäin. Ehkä tässä on haasteena se, että osa seisoo asioiden takana, määritellen ne aina tilanteen mukaan omien ehtojensa mukaisiksi, ja se näyttäytyy joskus epäkoherenttiutena.